Hyvää sunnuntaipäivää ja tervetuloa seuraamaan syksyn julkistamistilaisuutta täältä SRK:n toimistolta Oulusta. Minun nimeni on Pekka Karjula ja toimin osa-aikaisessa työsuhteessa SRK:n julkaisujen ja leirien markkinoinnissa. Tätä syksyn julkaisuviikkoa valmisteltaessa on ollut hienoa tutustua uusiin, mielenkiintoisiin kirjoihin ja äänitteisiin. Tälläkin kertaa tarjonta on hyvin monipuolinen ja näistä uusista julkaisuista löytyy sopivaa luettavaa ja kuunneltavaa kaiken ikäisille. Aloitamme tämän julkistamistilaisuuden Jari Kupsalan pitämällä alkuhartaudella. Sen jälkeen Ari-Pekka Palola esittelee uudet julkaisut ja kertoo myös niiden tekijöistä tarkemmin. Ennen Jari Kupsalan pitämää alkuhartautta kuulemme Isänmaan virren 584, Siunaa ja varjele meitä. Yhteislaulu on äänitetty Oulun tuomiokirkossa. Isän ja pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Hiljennymme tämän julkaisutilaisuuden aluksi yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, Pyhä Jumala, tänä loppusyksyn hetkenä kiitämme sinua sanasi valosta ja armostasi, jonka olet valmistanut meille pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos siitä, että saamme olla turvassa sinun valtakuntasi hoidossa maailman myrskyjenkin keskellä. Kiitos vapaasta isänmaasta, kodista ja läheisistä, joiden kanssa saamme jakaa elämämme ilot ja surut. Anna koteihimme lämpöä ja iloa sekä Jumalan sanan suojaa.
Tee rakkaaksi sinun valtakuntasi työ ja siunaa myös sitä työtä, jonka äärellä tänään saamme olla. Kun tutustumme uusiin kristillisyytemme julkaisuihin, kirjoihin ja musiikkiin, pyydämme, että sinun rakkautesi voisi nyt julkaistavien teosten kautta vahvistaa uskoamme ja kutsua ulkopuolella olevia uskon osallisuuteen. Aamen. Rakkaat veljet ja sisaret, hyvät ystävät, kuulimme tuossa edellä kauniin musiikkikappaleen, suomalaisen rukouksen. Se on ensimmäisen kerran esitetty vuonna 1939 marraskuun lopulla Helsingissä vain muutamia päiviä ennen talvisodan syttymistä. Myöhemmin tämä alun perin Uuno Kailaan runoon ja Taneli Kuusiston säveleen tehty laulu löysi paikkansa myös meidän virsikirjassamme Niilo Rauhalan osin uudistamana. Virren sanat mukailevat oikeastaan Herran siunausta sieltä alusta alkaen. Siunaa ja varjele meitä korkein kädelläs. Ehkä tänä syksynä tuo virren sanoma puhuttelee meitä tavallistakin enemmän syvemmin. Uutiset kertovat meille lähes päivittäin jännitteistä kansakuntien välillä ja Ukrainan sodasta sekä sen seurauksista laajoilla alueilla. Me kaikki olemme varmasti saaneet nähdä kuvia hävitetyistä kaupungeista ja ihmisistä sodan jaloissa. Olemme myös huolissamme siitä, miten asiat kehittyvät ja mitä huominen tuo tullessaan. Uskovaisina saamme kuitenkin luottaa kaikkivaltiaan Jumalan johdatukseen omassa elämässämme ja samoin kansakuntien kohtaloissakin. Hebrealaiskirjeessä meitä muistutetaan uskon olemuksesta ja sanotaan, usko on sen todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Uskon kautta meidän edellämme kulkeneet sukupolvet ovat jaksaneet säilyttää toivon paremmasta. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kertookin monista vanhan liiton matkamiehistä, jotka joutuivat oman elämänsä kuluessa monien vaikeuksien kautta löytämään Jumalan rakkautta ja ajallista onnea. Muutamat heistä etsivät ajallista kotimaata, mutta eivät löytäneet kuitenkaan pysyväistä asuinsijaa, vaan joutuivat vaeltamaan tai eivät päässeet perille. Kuitenkin tuon ajallisen tavoitteen takana heillä kaikilla oli iankaikkisen kotimaan löytyminen Jumalan luona taivaassa. Hebrealaiskirjeessä sanotaan, he odottivat parempaa, taivaallista isänmaata. Sen tähden ei Jumalakaan häpeä heitä, vaan sallii itseään kutsuttavan heidän jumalakseen. Sillä hän on heitä varten jo rakentanut valmiin kaupungin. Hyvät ystävät, rakkaat sisaret ja veljet, Raamatun sana on rohkaiseva myös meidän ajallisen elämämme suhteen. Babylonian pakkosiirtolaisuuteen joutuneille Jerusalemin asukkaille profeetta Jeremia julisti, rakentakaa taloja ja asettukaa niihin asumaan. Istuttakaa puutarhoja ja nauttikaa niiden hedelmistä. Ottakaa itsellenne vaimot, syntyköön teille poikia ja tyttäriä. Ottakaa pojillennekin vaimot ja naittakaa tyttärenne,
että he saisivat poikia ja tyttäriä. Lisääntykää, älkää vähentykö. Toimikaa sen kaupungin parhaaksi, johon minä olen teidät siirtänyt. Rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen menestys on teidänkin menestyksenne. Jeremian kirjan luku 29. Eikö näissä profeetan sanoissa olekin paljon luottamusta Jumalan huolenpitoon? Sama elämän myönteinen ja tällainen armollinen ja aktiivinen pohjavire kuuluu yhä Jumalan valtakunnan sanomassa ja myös näkyy uskovaisten elämässä. Haluamme perustaa perheitä, rakentaa koteja ja toimia sen paikkakunnan parhaaksi, jossa asumme. Tämän ajan keskellä tämä aktiivinen, tulevaisuuteen luottava katsanto on erittäin tärkeä. Syvimmältään tämä elämänmyönteisyys nousee uskosta käsin. Ja nytkin joulun ajan alkaessa, kun sytytämme pimeneviin iltoihin tuikkivia joulun valoja, saamme samalla muistaa joulun ihmettä, sitä, miten Jumalan lupaukset täyttyivät, kun kirkas kointähti syttyi ilmoittamaan vapahtajan syntymästä aikanaan. Ja miten nuo paimenet siellä Betlehemin kedolla näkivät suuren taivaallisen sotaväen joukon, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä, rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Tälläkin hetkellä todellinen rauha on tarjolla Jumalan valtakunnassa, evankeliumissa. Hyvä kuulijani, rakas veljeni ja sisareni, monesti huolten painamana ja syntisyyden tunnossa saat uskoa kaikki epäonnistumiset, huolet ja syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Ja sinä, hyvä ystäväni, joka satut kuuntelemaan tätä julkaisutilaisuuden lähetystä, niin ja ehkä tunnet, että haluaisit uskoa, niin kuin tässä puhutaan, niin Jumalan armo on valmistettu myös sinulle. Ja minäkin heikkona palvelijana saan julistaa, saat uskoa epäuskon ja kaikki synnit Jeesuksen nimessä ja veressä anteeksi. Näin saamme kaikki kokea todellista rauhaa yhteydessä vapahtajaan ja Jumalan omiin täällä maan päällä. Jäämme näin Jumalan ja hänen armonsa sanaan siunattuun haltuun. Aamen.
Milla Huhtalan esikoisromaanissa Unissa juoksija media-alaa opiskeleva Joni etsii elämälleen suuntaa kahden maailman välillä. Ihastuminen uskovaiseen Elinaan tuo Jonin eteen monia kysymyksiä, eivätkä vastaukset ole aina sellaisia, joita hän olisi osannut odottaa. Kirjoittaja on osannut koskettavasti kuvata Jonin mielenmaisemaa sekä elämän tarkoituksen ja uskon merkityksen pohdintaa. Hän on saanut myös kirjan miljöön 15 vuoden takaisen Rovaniemen kaupungin ja lukuisat sivuhenkilöt elämään uskottavana kokonaisuutena. Yksinäisyys, masennus ja kokemus sosiaalisten taitojen puutteesta ovat tärkeitä sivuteemoja. Suosittelen tätä romaania erityisesti nuorille aikuisille ja varttuneille nuorille sekä kaikille, joilla on siteitä Rovaniemelle. Lämmin kiitos Milla Huhtalalle, kustannustoimittaja Anna Illikaiselle, kansikuvan tekijälle Meeri Hentilälle ja kirjan ulkoasun suunnitelleelle Arja Rautakoskelle. Seuraavaksi lyhyt kommentti tekijältä. Milla Huhtalan tapasi toimittaja Juhani Ojalehto. Milla Huhtala, runsaat 200 sivua Unissa juoksija on nyt kansien välissä. Miltä se tuntuu? No se tuntuu iloiselta ja kiitolliselta ja aavistuksen helpottuneelta. Unissa juoksijassa olet taitavasti ja hauskasti kuvannut sitä, miltä uskovaisten toiminta yhteisössä näyttää vieraalle. Niin miten olet päässyt asettumaan ulkopuolisen asemaan? No se on ehkä semmoinen persoonakysymys, että minä olen aina ollut semmoinen tavallaan tarkkailijatyyppi. Ja omina opiskeluaikoina kärsin myös yksinäisyydestä jonkun verran ja se sitten ehkä aiheutti semmoista, että jonkun verran seuraali niin kuin ulkoapäin niitä kuvioita ja touhuja siellä. Ja se on vaan semmoinen itselle luonteva näkökulma. Lukiessa pääsee hyvin sisälle yliopistomaailmaan, tutustumaan muun muassa siihen media-alaan. Millaista taustaselvitystä olet kirjaa kirjoittaessa tehnyt? No sehän oli sikäli tuttua asiaa kaikki tämä, että olen itse ollut siellä yliopistossa taidealalla opiskelemassa ja sitten muiden samanlaisten kanssa ollaan siellä juteltu ja tehty kouluhommia. Että sitä ei oikeastaan tarvinnut mitenkään erityisemmin tutkia sitä asiaa. Että jos jotakin taustaselvityksiä oli, niin saatoin kartasta katella niitä paikkoja ja tämmöisiä juoksulenkkireittejä ynnä muita, että mitä se Joni siellä kulkee. Mutta kaupunki sinänsähän oli tuttu ja yliopistoympäristönä on tuttu. Mikä kirjaprojektissa oli mieleenpainuvinta? Ehkä se, että miten se alkoi elämään, niin kuin tavallaan omaa elämäänsä, että mulla oli siinä oli tieto siitä juonesta ja niistä niin kuin päätapahtumista jo etukäteen, mutta sitten se, että miten ne yksityiskohdat alkoi tarkentumaan ja henkilöt syntymään sieltä, niin se oli sellainen valtava elämys. Mitä toivot lukijan saavan Unissa juoksijasta? Semmoisen mukavan, viihdyttävän lukuelämyksen ensinnäkin, että sehän on romaani ja siinä käsitellään muun muassa rakkausasioita, mutta sitten tietysti ilman muuta niin sitä niin kuin uskon asioissa vahvistumista ja tavallaan sen näkökulma, että mitä se niin kuin usko voi merkitä ihmiselle, jolla ei ole merkitystä elämässä. Ketunpoikien seikkailut ovat edenneet jo kirjasarjan 4. osaan. Ketunpojat susien jäljillä kirjassa Salla sivulla kuvaa ystävänelikon kasvamista kohti murrosikää ja tuo mukaan seikkailuihin myös aiempaa jännittävämpiä vivahteita. Mistä onkaan oikeasti kyse, kun Iida näkee öisessä metsässä nuotion ympärille kokoontuneen susilauman? Aiempien Ketunpojat kirjojen tavoin seikkailujuonen puitteissa käsitellään uskon asioita ja ajankohtaisia kysymyksiä varhaisnuorten näkökulmasta. Ketunpojat susien jäljillä kirjan yhtenä keskeisenä teemana ovat erilaiset esikuvat, idolit, joista voi helposti tulla nykyajan epäjumalia. Kirja tarjoaa hyvän pohjan keskustella asiasta perheessä. Suosittelen kirjaa varhaisnuorten lisäksi myös heidän vanhemmilleen ja isovanhemmilleen. Lämmin kiitos Salla Sivulalle,
kustannustoimittaja Hanna Aholle, kansikuvan tekijälle Silja-Maria Vihersaarelle ja kirjan ulkoasun suunnitelleelle Elise Luokkanen Pylvänäiselle. Käydään sitten Nurmijärvellä, jossa kokenut kirjoittaja Salla Sivulla kertoo kirjan valmistuttua olevansa helpottunut ja kiitollinen. Tässä kohti aina helpottunut olo, kirja valmis. Kaikki se työ, mitä on tähän mennessä kuulunut tehdäkin, niin on tehty. Eli ensisijaisesti kiitollinen olo. Tällä kertaa kirjoittaminen oli hyvin helppoa. Joskus kirjoittaminen on työlämpää juurikin. Ja ehkä se, kun on aihepiiri, minkä ympärille alkaa tekstiä tekemään, niin se elää siellä omassa päässä omaa elämäänsä, ja sitten kun sen ympärille keksii sen juonen, mitä alkaa kirjoittamaan, mikä on se tarina, mihin se asia, aihepiiri sidotaan, niin sitten kun se itse tarina alkaa vetämään, niin oikeastaan sitä vaan itsekin odottaa, että mitähän seuraavaksi. Että vaikka on sellainen jonkunlainen näkemys, että mitä tässä tulee tapahtua, mihin tämä kirja ehkä päättyy, niin silti jokainen luku on seikkailu myös itselle. Tartun tuohon aihepiiriin. Ketunpojat susien jäljillä on neljäs kirja tässä sarjassa. Salla Sivula, miten ammennettavaa riittää samasta viitekehyksestä? Lapset ja nuoret tarvitsee paljon tarinoita, erilaisia tarinoita. Ja sanotaan, että lapset tarvitsee myös tarinoita siitä, kuinka me säilytään uskomassa. Ja miten me saadaan lapsille sellaisia tarinoita, että lapset viihtyy niiden joukossa, niin on liike ja tekeminen. Ja mikä on oikeastaan mukavampaa tekemistä lapsille kuin seikkaileminen. Et Iida, Veeti, Petrus ja Leoni seikkailee siellä tapansa mukaan. Ja sitten sen ympärille, sit, miten rakennetaan se aihepiiri. Et tavallaan henkilöt on lopulta se, mitä on samaa. Ja sitten lasten maailmassa on paljon poimittavaa. Mennään hieman tuohon seikkailun sisältöön. Mitä uutta tulee kirjassa Ketunpojat susien jäljillä? Uutena on kirjan kantava teema esikuvat. Me eletään tällä hetkellä erilaista aikaa, mitä elettiin 10 vuotta sitten. Meidän kaikilla lapsilla, läheisillä on älylaitteet. Ne on hyvin paljon läsnä meidän arjessa. Ja se laittaa meitä vanhempia ja läheisiä pohtimaan, että mikä se on se sisältö, mitä me käytetään, katsotaan, kuunnellaan sieltä laitteiden kautta, niin se on se aihepiiri, että jäin miettimään, pitkään miettinyt keskustelu ihmisten kanssa, että miten me voidaan tukea ja kannustaa lapsia oikean suuntaisen, terveellisen, hyvän mediasisällön pariin. Ketunpojat susien jäljillä, kuten sarjan muutkin osat, on suunnattu varhaisnuorille. Mitä terveisiä lähettäisit lukijoille tai heidän vanhemmilleen, Salla Sivula? Ajatuksia varmasti voi herätä moneen suuntaan. Niin keskustelua, jos tulee, niin rohkaisen keskustelemaan ja oikeastaan enemmän kuuntelemaan, mitä lapset tai nuoret haluaa kertoa, jotta voidaan yhdessä miettiä, että onko ne hyviä esikuvia oikeaan suuntaan, tai me vanhemmat voidaan myös oppia lasten ja nuorten näkemyksistä. Onko mielessäsi nostaa vielä jokin erityinen kohta kirjasta vähän kuin maistiaiseksi yleisölle? Siellä on muutamia sellaisia kohtia, jotka itsellekin on ollut niin kuin tavallaan kiinnostava pysähtyä miettimään kirjoittaessa ja ehkä jopa herkistänytkin jossain kohti. Ehkä keskustelut, mitä käydään kirjan aikana. Iida Veeti käy Leon isän kanssa tai sitten lopulta nuotiolla, että minkälaista tilinpäätöstä voi omasta menneestä elämästään tehdä. Isänmaa sävelin on 4. osa SRK:n soitinmusiikkisarjassa. Tällä äänitteellä sävelet kertovat isänmaastamme, sukupolvien perinnöstä ja uskollisuudesta isänmaalle. Levyn teema on ajankohtaisempi kuin suunnitteluvaiheessa osattiin arvioidakaan. Jumala on siunannut ja varjellut Suomen maata ja kansaa. Tällä musiikilla haluamme kiittää maamme vapaudesta ja rukoilemme rauhaa myös koko maailmaan. Isänmaa sävelin äänitteellä on käytetty monipuolisesti eri soittimia. Erityispiirteinä on Lumpeen veljesten vaskikvartetti,
joka tuo esiin isänmaallisen musiikin arvokkaan ja hartaan puolen. Kantele, nokkahuilu, sello, urut sekä klarinetti ja piano puolestaan luovat tunnelmia ja kuvia Suomen luonnosta. Suosittelen tätä äänitettä kaikkiin kristittyihin koteihin. Lämmin kiitos kaikille soittajille, koordinaattori Eeva Holapalle, musiikkituottaja Sasu Hartikaiselle, äänittäjä Samuli Sorvarille ja äänitteen ulkoasun suunnitelleelle Arja Rautakoskelle. Kiitos myös Oulun tuomiokirkkoseurakunnalle tuomiokirkon käyttämisestä äänityksiin. Oulun tuomiokirkossa tekijöitä Sasu Hartikaista ja Juho Lummetta haastattelee Juhani Ojalehto. Kerro, miten projekti sai alkunsa. Tämän projektin idea lähti itsenäisyyspäivänä 2020. Silloin elettiin tätä korona-aikaa ja eristysaikaa. Kotona vietin hyvin arkisissa olosuhteissa itsenäisyyspäivää ja etsin sitten taustalle teemaan sopivaa musiikkia. Tulin sitten laatineeksi Spotifyhin soittolistan, jossa oli tämmöisiä isänmaallisia virsiä, kansanlauluja, klassista musiikkia. Hyvin monenlaista, monenlaisin esityksin. Ja sinällään tämä oli semmoinen toivelista, mikä sitten toteutuksen puolesta jätti vähän toivomisen varaa, että se oli hyvin eritasoisia esityksiä ja hyvin monenlaisilla soitin ja laulukokoonpanoilla ja ajattelin, että tämä olisi mukava kuulla puhtaasti soitin musiikkina ja lähdin sitten viemään tätä ajatusta SRK-musiikkityöryhmään. Mikä oli projektissa mieleenpainuvinta? No kyllä se oli tämä ehkä tämä aika, missä tätä projektia tehtiin. Silloin kun tätä suunniteltiin, niin ajateltiin, että on ajankohtainen tämän itsenäisyyspäivän lähestyessä, mutta kyllä tästä levystä tuli ajankohtainen ihan tämän maailmantilanteen takia. Se oli ehkä semmoinen kaikkein mieleenpainuvin asia tässä. Toki sitten myös se, että saatiin näin monipuolinen kattaus. Tässä on hyvin monenlaisia soittimia ja aivan semmoisena erityisenä elementtinä on nämä vaskipuhaltimet, Lumebrass vaskikvartetti. Maailmanpoliittinen tilanne teki tästä levystä tosiaan ajankohtaisen. Mitä toivot kuulijan saavan levystä? Toivon, että kuulija saa tästä levystä ja musiikista turvaa ja lohtua. Ja mielen rauhaa. Ajattelen, että niitä tarvitaan tänä aikana, mutta tämä levy on myös juhlavaa musiikkia tähän lähestyvään itsenäisyyspäivään. Juho Lumme soittaa Käyrätorvea Lumebrass kvartetissa. Kertoisitko tähän alkuun, että mikä on Lumebrass? Lumebrass on meidän neljän Lumpeen veljeksen muodostuma tämmöinen vaskikvartetti, joka on soittanut viitisen vuotta yhdessä. Meistä jokainen on soittanut noin 10 vuotta sitä omaa instrumenttia ja sitten 5 vuotta sitten mummu ja papa synttärijuhlissa päätettiin kokeilla, että miltä se kuulostaisi yhdessä. Kamalaltahan se kuulosti, mutta siitä lähti sitten liikkeelle se, että alettiin yhdessä harjoittelemaan tämmöisiä yhteisiä kappaleita. Ja hienolta kuulostaa. Millaista se on soittaa veljesten kanssa? Se on erittäin hauskaa, että siinä niin kuin tunteet menee laidasta laitaan nopeasti, mutta erittäin hauska yhteinen harrastus on. Se on oikein mukava, että tavallaan jokaisen meidän veljesten niin kuin se alkuvaihe itsellä siinä kesti 5 vuotta, että alkoi oikein niin kuin tykkäämään siitä soittamisharrastuksesta, mutta
tämä yhteissoittaminen on semmoinen, mitä suosittelen kyllä jokaisen kokeilemaan, mikäli siihen on mahdollisuus. Että se on aivan uusi laji tämän musiikin saralla. Mitä tykkäsit tästä Isänmaa-sävelin levyprojektista? Tykkäsin oikein paljon. Se oli hieno perusajatus tuolla levyllä ja tähän maailmantilanteeseen tosi sopiva. Ja sellainen että omaa selkäpiitä monesti värisytti, kun soitettiin tuolla äänityspäivänä ja toivoi, että se sinne levyllekin asti sitten välitti. Äänitysprojektista jäi mieleen erityisesti se, että kyllä huomaa, että tähän on kokonaisuudessaan tämä äänitysprojektin johtoporukka ja muut, ketkä on järjestänyt tätä, niin on varmasti käyttänyt yli 1000 tuntia ja typistetty tähän noin tunnin mittaisen levyyn ja huomaa sen, että on tosi paljon nähty vaivaa ja oli meille soittajille sitten tosi sujuva ja miellyttävä projekti, että tätä on mukava sitten lähteä kuuntelemaan meillä kaikilla varmasti. Kohta lähdetään kuuntelemaan. Levy julkistetaan tänään. Mikä fiilis nyt, kun projekti on päätöksessä? Katsotaan, miten paljon nuo ihokarvat nousee sitten pystyyn. Näiden Ari-Pekan julkistamien kolmen uuden tuotteen lisäksi julkaisuviikolla tulee myyntiin vuoden 2022 Suviseura-julkaisu Lasten kaltaisten on Jumalan valtakunta. Tämän kirjan kirjoitusten ja kuvien avulla voimme palata odotetun ja kaivatun Suviseura-tapahtuman tunnelmiin. Kirjan liitteenä on 2 CD-levyä, joihin on tallennettu kaikki Suviseuroissa pidetyt seurapuheet. Sionin joululehti on jo myynnissä Rauhan yhdistysten kirjamyyjillä ja julkaisumyymälän verkkokaupassa. Perinteisen paperilehden lisäksi lehdestä on saatavilla myös äänilehti CD-muodossa. Aiemmin syksyllä on jo ilmestynyt Kaarina Lukaan kirjoittama kuvitettu lastenkirja Liinu ja kerrostalon outo viesti. Tämä selkeäkielinen kirja sopii hyvin myös vasta lukemaan oppineille. Tämän viikon päivämiehen mukana on tullut tämä julkaisukuvasto, jossa muun muassa kerrotaan, miten nämä kaikki 6 uutta tuotetta on mahdollista hankkia edullisena joulutarjouksena. Nopeimmat saavat tuotteensa kauniissa joulukassissa. Ja näiden tuotteiden tarjoushinta on marraskuun loppuun saakka tasan 100 euroa, normaali hinta 111 euroa. Yli 50 euron tilaukset toimitetaan ilman postikuluja. Joulukassin sisällöstä osan voi ottaa itselleen ja osan antaa lahjaksi lapsilleen, lastenlapsilleen, kummilapsilleen tai ystävilleen, jos vain malttaa sen tehdä. Näitä kasseja on muuten vain rajoitettu erä, joten kannattaa toimia nopeasti. Tänään alkavalla julkaisuviikolla useimmilla rauhanyhdistyksillä on uutuuksien esittelytilaisuuksia joko tänään tai sitten ensi sunnuntaina. Monet julkaisumyyjät pitävät uutuustuotteita esillä myös viikon aikana eri tilaisuuksissa. Sieltä niitä on helppo hankkia ja niihin tutustua. Ja tiesithän myös sen, että julkaisumyymälän verkkokaupasta tilattaessa tuotteet voidaan myös paketoida, mikäli laitat siitä pyynnön tilauksesi lisätietoihin. Kiitos, kun olitte mukana tässä julkistamistilaisuudessa. Isänmaallisten sävelien myötä toivotamme oikein mukavaa itsenäisyyspäivän ja joulun odotusta sekä viihtyisiä luku- ja kuunteluhetkiä näiden uusien julkaisujen parissa.